Second hand ostaminen varsinkin vaatteiden osalta on lisääntynyt viime vuosina ihan sikana, mikä on tosi hyvä asia. Ja tälleen joulun aikaa mä ajattelin, että olisi ehkä hyvä myös muistaa se, että second handina pystyy ostamaan ihan sikana kaikkea muutakin kuin vaan vaatteita. Esimerkiksi joulukoristeet on aika sellaista turhaa krääsää periaatteessa, mitä tuotetaan maapallolle ihan sikana joka vuosi, joka on sellaista muovikrääsää, eli tavallaan tosi huonoksi kaikille. Ja mä itse rakastan joulua, mä rakastan joulukoristeet, niin mä missään nimessä tarkoita, ettei saisi ostaa joulukoristeet uusina. Mutta jos yhtään on mahdollista, niin kannattaa katsoa joulukoristeita, mitä on esim. Myynnissä Vintedissä tai Kirppiksillä, Torissa, Marketplaceissa, koska siellä on ihan sikana ihmisten vanhoja joulukoristeita. Ja sen sijaan, että ne päätyy roskiin, niin olisi tosi kiva, että joku voisi koristella oman kotinsa niillä. Esimerkiksi mäkin olen tullut elämäni aikana hamstranneeksi ihan jäätävän määrän joulukoristeet turhaan uusina. Ja nyt mä laitoin niistä osan myyntiin Vintediin, koska ne ei hyödytä mua sillä, että ne on mun kellarissa vuodesta toiseen käyttämättömänä. Ja mä en myöskään oikein haluaisi niitä heittää roskiin. Ja mä sinänsä ihan mielellään antaisin ne vaikka ilmaiseksi jollekin, koska spread the joy, jotain. Mut myös toinen, mitä voi jouluna miettiä, on, että pystyisikö lahjoja hankkimaan käytettynä. Toki mä tiedän, että kaikki ei halua käytettyä lahjaa ja näin. Mutta jos on esimerkiksi taloudellisia haasteita tai annat jollekin sellaiselle ihmiselle lahjan, jolle se on ok. Esimerkiksi mulle olisi täysin ok saada käytettynä joku lahja. Sinänsä mä en kyllä tarvitse lahjaa ollenkaan, mutta anyway. Niin sieltä pystyt säästämään rahaa ja tuet kiertotaloutta, eli win-win tilanne. Niin tämä on ehkä sellainen, mitä kannattaa miettiä, koska mä itse unohan tosi usein sen, että käytettynä pystyy ostamaan paljon muutakin kuin vaan vaatteita. Niin kannattaa käydä tutustumassa, mitä valikoimaa löytyy Kirppiksiltä ja nettikirppiksiltä.